tulevaisuutesi on valoisa. Ei ole synkkä kuten mielesi. Kuka seuraava? Kyllä tarvitsee päällikön. Siitä pojasta ei koskaan tule meidän johtajaa. Usko kun sanon, et enää tiedä kuka talossasi asuu. Se poika on peto. Kerro, mitä tekisit, jos katala mielesi sinut vapauttaisi ja vapaudessa eläisit. Joskus halusin tavallisen elämän, perheen, kenties lapsia ja enemmän. Aiotko tappaa oman poikasi?